toista kesäpäivää kaikille. Tervetuloa tämän kanavan ensimmäiseen blogiin. Mä oon Haruha, vaikka kanavan nimenä onkin Haru Hiha, mutta mä ajattelin, että jos mä saan sillä vähän niin kuin muutettua sitä URL-osoitetta, mutta se ei onnistunut. Eli tää on mun vanha account, Mä ajattelin, että se on vähän vaikea sanoa blogeissa, niin mä sitten vähän menin ja muuttelin ja vähän siivoilin muutenkin YouTube-kanavaani. Mutta tämän blogin aiheena mulla on pääasiallisesti nyt se, että kun tää girly girl tai curly girl niin kuin metodi, tämmönen hiustenhoitometodi nyt on aika suuri juttu tällä hetkellä. Mä ajattelin, että ensimmäinen blogi voisi tehdä siitä. Mä itse oon sitä nyt kans aloitellut vähän sen, että niin kuin tässä kamerassa näkee, tää on vielä aika lailla tämmöstä suoraa suomalaista tukkaa. Ei mitään kauheeta kaaretta tai mitään lainetta tai mitään semmoista. Toki pikkasen täällä näkyy, mutta mulla oli eilen letit, niin se johtuu siihen. Mutta mä sitten päätin, että hei, mäkin aloitan ton curly girl metodin tekemisen, kun mun äiti sitten aloitti kanssa. Ja hän sanoi, että hehkutti sitä, että hei, tää on hyvä kokeile ihmeessä ja näin päin pois. Ja kuulin, että pikkusiskoni kanssa vähän on aloitellut sitä, niin ajattelin, että no miksi minä tämän en nyt sitten voisi sitä kokeilla. No siitä sitten alkoi, mä tsekkailin netistä ihan hirveästi kaikkea, että no mitä mun pitää ostaa ja mitä ei pidä ostaa ja mitä pitää välttää ja näin päin pois. Hirveä litania oli kaikenlaisia niin kuin sivuja, missä oli hirveästi ohjeita, että miten niitä niin kuin ensin valitsee. No mä löysin sitten tällaisen kun XZ, mikä on se shampoo-merkki, missä on kaikkea hoitoaineita ynnä muuta kaikkea. Niin sen sivun mä löysin. Ja mä ajattelin, että no mä kokeilen täällä nyt ensin. Kun itselläni on kaksi koiraa, niin pitää vähän budjetillisesti ajatella, että mistä voi aloitella. Ja tällä curly girl niin kuin metodi, mikä näillä XZ näillä tuotteilla on, niin niitä löytyy suunnilleen mistä tahansa kaupasta. Niin lähin sitten lähimpään Tokmanniin. Puhelimessa tämä sivu auki, että mitä minä otan sieltä. Ja sitten olin toki katsonut, mitä kotona on. Ja tähän metodiin kuuluu tämä aloitus, semmoinen kuin final wash. Eli pestään semmoinen viimeinen samppoopesu semmoisella aineella, missä ei ole esimerkiksi alkoholia ja mitä kaikkea nyt en ulkoa muista, mutta siinä oli hirveästi sellaisia, mitä siinä ei saanut olla. Ja sanotaan, että se pitäisi olla sulfaattipitoinen. No mä sitten mietin, että onkohan mulla kotona. No. Sitten mulla oli tämmönen XZ:n suklaavaniljasamppoo kotona. Tätä on vielä vähäsen. Tää ei ollut noissa listoissa, mikä Curly Girl XZ noissa tuotteissa on. Tää ei ollut sen listoilla. Mut mä päättelin näistä, kun mä luen tätä ingredientsia täällä alhaalla, ihanasti englanniksi. Niin päättelin, että mä voin tehdä sen mun final washin tällä, koska siinä ei ole alkoholia tai sellaista ammoniakkia, mitä kaikkea niissä ei saanut olla. Niin tässä ei sitä tietääkseni ollut. Se mitä siinä suositeltiin yhtenä niistä, oli tämmönen omenashampoo. No, tämmönen omenashampoo oli yksi niistä metodeista. Tai yksi niistä samppoista siis, mitä niin kuin suositeltiin Final Washiin. No, minä ostan tämän sitten sinne kaappiin odottamaan. Välillä kuitenkin voi olla hyvä pestä samppollakin, ettei pelkästään sitten jätä sitä väliin. No, mä pesin ensin sitten tuolla tällä suklaavaniljasamppolla mun tukan tuossa Final Washissa. Pesin sen kuten pitää. Mulla oli puhelin vessassa. Silloin kun mä kävin suihkussa ja sieltä niin kuin kattelin, mitä pitää tehdä. No, seuraavaksi se kakkososuus siitä on tämmönen kuin low pool tai co-wash menetelmä. Mä aloitin näistä sitten tämän co-washin. Että mulla ei ole tosta low pool metodista silleen niin kuin, mitä se tarkoittaa, niin mä en valitettavasti osaa vastata. Mutta tämä co-wash on semmonen, että pestään semmoisella hiustenhoitotuotteella, jossa ei ole silikoonia, sulfaattia tai voimakkaita alkoholeja. Eli tässä ei sit saanut olla niitä. No, mulla oli kotona suklaavaniljahoitoainetta, mutta mä ajattelin, että mä en käytä sitä, koska mä en ollut varma, että oliko se semmonen, mitä sai käyttää. Koska siinä ei lukenut, että onko tässä semmosia aineita, mitä ei saa käyttää.
No mä sitten lueskelin, mitä tämä ehdottaa. Tämä ehdotti noita XZ:n persikkanektari, sulfaamiton sampoota, sitten omenahiushuudetta ja omenahoitoainetta. No, mä sitten otin niistä ton omenahoitoaineen ja pesin sillä sitten tukkani. Ja se pitää niinku laittaa käsi ja sitten hieroa tänne hiuspohjaan pelkästään. Ja jotain tämmöistä liiket mä käsitiet pitää tehdä, että se lika siellä hiuspohjas irtoo ja se niinku peseytyy pois, mutta sitä ei laiteta niinku lopputukkaan ollenkaan sitä hoitoainetta. Ja semmonen 5 minuuttia sitä pitää hangata siinä. Siinä väsyy kädet. Mä huomasin sen parina kertana, kun mä oon tehnyt sen, niin siinä väsyy kädet oikeasti niinku tosiaankin kunnolla, että siinä täytyy välillä, että nyt en jaksa enää ja siitä vaan jatkaa. Pitää vaan jaksaa jatkaa. Ja tässä välissä, sillä ekalla kerralla, mä otin kamman, kun siinä oli sitä hoitoainetta, niin kammalla setvin mun tukan. Kaikki takut ja kaikki muut pois. Kun se ei onnistunut siinä final washin jälkeen, miten enää niin kuin ohjeessa neuvoi, että sen jälkeen ennen hoitoainetta sun pitäisi märkä hiusharita auki. No mä totesin, että kun mulla on paksu tukka, niin eihän se onnistunut. Eli mä neuvon, että joko harjaatte tukkanne ennen kuin teette final washin, niin sit se on helppo harjata märkänä auki. Tai niin kuin mä tein, että sit kun te laitatte sen hoitoaineen, niin sitten siinä hoitoaine kuontukassa, niin sitähän toki leviää tänne, mutta mä nyt otin sen riskin ja harjasin sen sit sen hoitoaineen kanssa auki sen tukan. No eihän siinä sit mitään, mä harjasin sen ja pesin sitten sen pois ja ohjeessa, kun sanotaan, että ei haittaa vaikka sitä hoitoainetta sitten jää vähän siihen tukkaan, niin mä sitten pesasin sen sillä lailla, että koin, että suurin osa siitä on niin kuin lähtenyt pois, niin mä pesasin sen pois. Ja sitten, kun mä olin huuhellut, niin tää neuvoi, että huuhtelun jälkeen pitäisi laittaa jonkunlaista hoitosuihketta tai jotain tämmöistä hoitovoidetta siihen tukkaan. Ja tää ehdottaa sitten jotain noista XZ:n noista omista hoitosuihkeista tai XZ:n energisoivaa hedelmähoitovoidetta ihan niihin märkiin hiuksiin, suihkumärkiin hiuksiin näin käsitin. Ja sit kun mä olin siellä Topmanilla, niin mä innostuin ottaa tämmöstä suklaa vanilja hoitosuihketta. Ja sitten tämmöstä hernehoitosuihketta. Mä oon vähän silleen, kumpaa mä nyt otan. Kun kumpikin on sillä lailla, että hei, nää voisi olla aika kivoja. No sit mä päätin, että tää suklaa vaniljahoitosuihke, mä käytän tätä aina sitten, kun mä pesen tukan ja mä laitan märkään tukkaan sitä hoitosuihketta ja hieron sen sinne, niin se on niin kuin sen hoitovaiheen tämmönen niin kuin hoitosuihke. Ja sit kun se on tehty, niin sitten kuivataan tukka. Eli kun sä oot laittanut nyt sitä hoitosuihketta, mitä nyt haluutkaan, niin oot laittanut tukkaan, niin sen jälkeen sitä kuivataan hellästi. Ja tää ohje suosittelee semmoista mikrokuitupyyhettä, että se ei imaine niin sitä kosteutta kuin esimerkiksi proteepyyhettäkin. No, mä olin Tokmanilla sit kattonut, niin siellä on semmoisia hiusturbaaneja. Niin mä sitten ostin sellaisen. Mä ajattelin, että hei, tää on hyvä. Niin mun ei tarvitse ostaa isoa pyyhettä tai pienempää pyyhettä tuohon tukkaan, että mä saan vain yhden pyyhkeen lisää. Kotona kattelin, mä olin, että hei, jes, tää on mikrokuitopyyhe. Jes, tää on just semmonen kuin mikä pitää. No, mä olin pessyt sen ja uivasin ne ja sit laitoin sen hiusturbaani niin kuin päähän näin. Ja annoin sen olla. Semmoset 1,5 tuntia mä annoin sen olla. Ja sitten otin sen pois ja sitten sen pitää, tämän metodin tarkoitus on, että sitä tukkaa ei periaatteessa föönata föönillä hiusten kuivaajalla, ei niin kuin föönata kuivaksi, vaan että se tukka saa rauhassa itsekseen kuivua. Nähtävästi se on tukalle parempi ja en yhtään ihmettele. Ja sitten jos haluaa, niin kun se on kuivannut se proteepyyhe sun tukan sen 1,5 tuntia, 5 minuutista 1,5 tuntiin on niin kuin ehdotus. Niin voit myös sen jälkeen laittaa hoitolo niin kuin muotoilutuotteet, esimerkiksi XZ:n 4-in-1 muotoilusuihkettä, jos haluat. Mä itse en halunnut, mutta eihän siinä, ei kaikkien tarvi. Ja
sitten kun sä oot ottanut sen proteepyyhkeen pois sun tukasta ja annat sitten rauhassa kuivua sen tukan, niin sitten tähän kuuluu vielä semmoinen vaihe kuin freesaus. Toi kolmas vaihe, eli toi kuivausvaihe on ploppaus, nämä hassut nimet. Ja nelonen on tämmöinen freesaus, eli tarkoituksena on... Ja kun itse asiassa mennäänpäs vielä takaisin. Eli ploppausvaiheeseen kuuluu tämmöinen, jos haluaa, niin voi lisätä sitten, kun ne on, hiukset on täysin kuivunut. Ja jos siellä tuntuu semmoisia kovia kohtia, että ne on semmoisia kuivunut hassut. Niin sä voit käyttää Xtetan kaurahiusöljyä ja laittaa sitä niin kuin käsiin ja sitä sitten laittaa tukkaan ja puristella se kohdus pois. No mä yritin etsiä tätä kauraöljyä sieltä kaupasta. No en löytänyt. Mä löysin tämmösen aito öljyhoito, kaksivaikutteinen tämmösen pullon. Mut tästä mä en oo ihan varma. Että onko tässä just semmoisia aineita, mitä periaatteessa ei saisi olla. Niin mä ajattelin, että mä käytän tämän loppuun, mutta mä yritän pitää sen käytön hyvin minimissä. Mä en ole ihan varma, että onko se semmoinen, niin kuin mitä saa käyttää. Niin suosittelee, että otatte mieluummin sen kaurahiusöljyn kuin tuon öljyn, jos vaan on mahdollista. Sitten on mahdollista korvata tämä hiusöljy jonkunlaisella hiusnaamiolla. Se on myöskin mahdollista, mutta se pitää sitten laittaa siihen, kun sä oot pessy hiuksessa hoitoaineella, niin sen jälkeen laittaa se hiusnaamio, eikä sitä suihketta. Tai siis niin kun laittaa se hiusnaamio sen hoitoainepesun jälkeen, antaa sen hiusnaamion vaikuttaa ja sitten pestä se pois ja sen jälkeen laittaa vasta hiuksiin jätettävää hoitoainetta tai sitten tuommoista hiussuihketta. Eli se pitäisi laittaa sinne väliin se, koska se pitää pestä pois kuitenkin. No freesauksessa sitten on tarkoitus se, että sä laitat niin kuin ananakselle, mä en ihan, mun piti äidiltä kysyä, mitä se tarkoittaa, mutta en ole ihan varma. Mutta ananakselle tai sitten laittaa jonkunlainen huivi, suositellaan silkihuiviä, niin, niin kuin pään ympärille, että sun hiukset on niin kuin korkealla ja tämmöisessä mytyssä. Täällä takana jotenkin hienosti. Että se ei sitten, niin kuin kun sä, jokainen meistä pyörii ja hyörii nukkuessaan, niin että se kihara jää, niin kuin, se kihara pääsee muodostumaan siellä niin kuin huivin sisällä tai siinä ananaksessa, eli täällä niin kuin pään päällä mä veikkaisin, että se on tuossa pään päällä tolleen, että se pääsee siinä muodostumaan. Toki huivi on vähän haastava kieto pään ylle. Mullakin on vielä vaikeuksia, mä en oikein keksinyt semmoista parasta kietomistyyliä, mutta jokainen löytää sen, kun kokeilee. No, tähän freesausvaiheeseen kuuluu myöskin se, että miten sä hoidat ne sit aamulla. Eli aamulla sä otat sen huivin pois tai sen pompulan, että sulla on tukka ollut siellä ylhäällä, että se ei sitten pyöri siinä sängyssä nukkuessas, niin aamulla... Mä otin tän äidiltä, tää ei periaatteessa ole tähän freesausvaiheeseen, mutta mä koin, että se on aika hyvä. Niin mä täytin suihkepullon vedellä ja suihkuttelen siitä suihkepullosta vettä tukkaan alkuun ja vähän sitten tälleen pöyhin ja puristelen ja näin päin pois. Puristelen tukkaa ja sit aamusin, kun mulla oli ne kaksi hoitosuihket, mitä mä ostin, niin mä käytän tätä hernehoitosuihketta aamusin. Tässä on tämmönen mukavan raikas tuoksu, vähän kesäinen. Ja nyt kun on kesä muutenkin ulkona, kauhean kuumaa ja muuta, niin jotenkin mä koin, että se on semmoinen mukava. Mukava semmoinen raikas tuoksu. Ja sit kun työssä kuitenkin mulla saattaa olla työpareja, jotka on vähän niin kuin herkempiä joillekin hajuille, niin mä ajattelin, että mä otan mahdollisimman tämmösen vähähajuisen tuoksun siihen aamuun. Jos mä vaikka teenkin työtä semmoisen työparin kanssa, jolla sitten on haju yliherkkyyttä tai muuta, että saa huonoa vointia siitä, jos on liian paljon tuoksua päässä tai missä tahansa muualla. Niin sillä tavalla sitten ajattelin myöskin työpareja. Eli sen jälkeen, kun mä oon suihkutannut sillä suihkepullolla vettä tukkaan, niin mä laitan tästä suihkepullosta, tästä hoitosuihkeesta, käsiin. Suihkutan käteen, hieron sen ja sitten puristelen sen tukkaan lisään tarvittaessa. Paksuun tukkaan voi mennä vähän enemmän kuin ohkaisen tukkaan. Ja se on oikeastaan se kirjo,
miten ekalla kerralla pitää tehdä. Mut sit tokalla kerralla jättää sen shampoo-pesun pois, eli sen final wash -vaiheen jättää pois. Ja sitten tekee ne siitä kakkosesta, go-washista siihen freesaukseen. Ja freesaus tulee päivittäin aamulla, kun heräät, niin suihkuttelet taas. Mutta tässä on se hyvä puoli, että se ei vie aamulla kuin ehkä sen 5 minuuttia, kun sä suihkutat vettä, sitten hoitosuihketta laitat, that's it. Niin, ja tärkein juttu, mikä mulle oli uusi. Kuivana et harjaa tukkaasi kammalla, tai siis semmoisella harjalla. Et jos sun täytyy harjata tukkas aamulla, niin sulla on 5 piikkisiä 2 kappaletta ja teet tälleen. Toki niille, jotka on pidempi tukka tai paksu tukka ja pitkä tukka, niin niille se voi olla vähän vaikeampaa. Eli sit kannattaa mennä niin kun pikkuhiljaa opetella siihen, että pääsee siitä harjan käytöstä pois kuivana. Koska mulla on semmonen hiuslaatu, että mulla menee semmoisen hyvin semmoiseksi pörpääksi, jos mä käytän harjaa aamuisin. Mutta tänäkään aamuna en ole siis hiukseni harjannut, et muuta kuin ehkä tälleen vähän setvinnyt sormillani, että siitä menee se pahin takku pois. Eli muistakaa, jos haluatte niin kuin tämmöset ihanat laineiset tukat, niin kannattaa tutustua Girly Girl -metodiin. Se on aika mielenkiintoinen. Mut pitää myös muistaa se, että kaikki ei tule semmos käkkäräväkkärätukkaa, vaan voi tulla semmonen pieni luonnonlaine latvoihin, ja se on siinä, mikä sulle tulee. Mun äidillä, mitä mä hänen kanssaan juttelin ja vähän kateellisena katoinkin, hänen tukkaa, hänellä on pitkä ja tällä hetkellä hyvin laineikas tukka, että hänellä on ehkä johonkin tohon asti niin kun tukka, ja se on semmoisella kunnon laineella. Mä oon silleen, miten sulla niinku on noin niinku vahvat laineet? Mulla on vasta tämmöset ihan pikkuset, jos sellaisetkaan. Et miten sulla niinku on? Niin äiti sanoi, että no hän onkin tässä nyt 2-3 kuukautta niinku edennyt tällä metodilla. Ja ne on niinku selvästi kihartuneet ainakin hänen tukkansa. Eli jos tiedät, että sun tukka on luonnostaan vähän semmonen taipuisa, ja haluaisit ehkä, että sulla olisi niin kuin joka päivä, että sun ei tarvitsisi niin kuin jotain ihmeä paplareita tai muita tommosia juttuja käyttää, että sä saisit ne laineet näkyviin, niin kokeile ehdottomasti tätä metodia. Tää on yllättävän helppo, yllättävän mukava, ja suomalaisen tukka on yleensä aika kuiva, niin parempi kosteuttaa. Ja mitä mä luin tästä aiheesta, kans vielä tähän loppuun, niin jos sulla on kovin kuiva tukka, niin joko se tarvitsee sen kosteutuksen tai proteiinia. Ja mä en ole ihan varma, miten proteiinia oikein lisätään tänne tukkaan, se on varmaan joku ruokavalio tai joku sellainen, niin mä ajattelin, että mä kokeilen ensin tällä kosteutuksella, jos se riittäisi. Ja ei siihen aamuisin tosiaan mene mulla ainakaan kovin kauaa. Et jos sua vähänkään kiinnostaa, niin mä laitan linkin tohon kuvaukseen, mitä mä oon siis ohjetta käyttänyt, mutta netistä löytyy totta kai paljon muita ohjeita. Ja kun mä näen tämän mun arsenaaliinin, minkä mä tässä näytin, niin käyttäen on loppuun, niin mä meen sitten tyyliin ruohonjuureen ja ostan hyvin luonnollisia aineita. Menen heiltä sitten ostamaan niitä lisätarvikkeita, just niin kuin sitä shampoota, hoitoainetta, hoitosuihketta, öljyä, mitä niihin kuuluu. Niin mä ostan ne ruohonjuuresta ja mä teen sitten vastaavan blogin sitten siitä, kun siihen päästään. Mutta mä veikkaan, että näissä nyt menee hetki, kun noi kuluu loppuun. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Mutta mä en ole ihan varma vielä, että niin kuin mihin suuntaan tää mun kanava menee. Mut blogeja tulee aiheesta X ja Y, eli, tai siis A ja Ö paremminkin. Eli laidasta laitaan tulee blogeja. Varmasti tulee blogeja mun koirista. Mulla on tosiaan 2 koiraa. Niin niistä tulee blogeja. Varmasti esiintyvät joissakin niistä. Niin tulee hekin sitten teille tutuksi nämä mun 4-jalkaiset ystäväni, jotka täällä mun kanssa asustaa. Ja ehkä saattaa sitten esiintyä sitten vähän pienempiä 4-jalkaisia. Se vähän riippuu, saanko mä lupaa ja tommosta.
Mutta kuten mun uudessa bannerissa siellä ylhäällä lukee, niin elämä on ihme, luo omanlaisesi. Ja mikä parempi kuin aloitetaan hiusten hyvinvoinnista. Mutta nyt mä haluan toivottaa teille oikein ihanaa kesää ja palaillaan seuraavan vlogin sitten tiimoilta. Moi moi!